Jes, joo, tervetuloa taas tänne pelien maailmaan, Minecraftin maailmaan. Siis tehdä sitä Dark Matteria nyt tästä silleen niin kuin nopeasti. Ihan tälleen pikkasen, joo. Miten sitä tehdään? Okei, mitä hittoa? Siihen tarvittiin noita, no aivan, ei sitä yhdessä tämmöistä tehtykään. Ja sitten yksi tämmönen Dimangi-blogi. Onks meiltä timantti nyt? Ehkä vähän on. Eli me tarvitaan 8 stackilta. Ei muuten riitä meidän... Kuolit. No ei saa, että... Voi sanoa jotenkin Se koneella tehdä. Joo, eikö me tehdä nyt sillä koneella noita... Fuelee. No tehdä sillä. Pistetääs tuo. Nui. Sitten tarvitaan se yksi blokki timanttia. Loput timanttia voidaan heittää tonne. Joo, en mä tarvi noin paljon, kiitos. Sitten mun Philosopher's Stone oli tuolla alhaalla. Täällä pöydässä. Tehdään tosta. Ja mitä ihmettä? Ei kun niin, se ei tehty tolleen oman. Sehän tehtiin näin tosiaan. Mä en saa jo tällä aika monta noita. Noita noin. Noin. 3 Dark Matteri. Nice. Paljon mun timantti oli? 6 stäkkiä. No ei se nyt ihan hirveesti oo. Näin pitäis tähän lisää. Joo. Oho, aiku siellä oli EMC:t valmiiksi. Mä katsoin, että vähän tuli nopeasti. Noinkin voisi heittää ton. Okei. Paljon noissa kollektoreissa oli? Niin, mutta me tarvitaan sitä... Red Matterit pystyy päivittämään. Mulla on niitä Mark 3 siitä vissiin yksi tossa noin. Katsotaas toi... MK3. Okei, siinä on 700 tonnia toi EMC yhdessä tollasessa. Pitäisikö ne päivittää eko? Tässä mitä kestää jonkun aikaa. Mulla olisi... Niin kuin mä tarvin kumminkin sitä Red Matteria. Eikö en tarvikaan, jos mä teen tosta... Joo, mitä mä tsekoilen? Jos mä otan ton noin. Tosta pois. Nääkin on vielä markka kakkosia. Hitto. Onks kaikki markka kakkosia? No. Jumakauta. Voihan jummi jammi. Ups. Tää pari stäkkiä tommos tonne noin. Noin. Noissa nyt, mulla on 3 niitä nyt. Jee. Yeah. Mutta. Toimiks nää niinku... Täysi, jos mä pistän Mark 3 tommosen Mark 2 kylkeen kiinni. Mä luulen, että se ei toimi ihan kunnolla. Toi pitäis päivittää tosta Mark 3:ksi. Ja siihen me tarvitaan sitä Red Matteria. Sitä tehtiin jotenkin ihan hillittömän siististi. Eikö mitään hittoa? Dark Matteri, no mehän pystytään tekemään tota kyllä ihan iisisti about melkein.
Mennäpä sinne. Noin. Joo. No siis timantti mulla ihan hirveesti on, mutta ei se haittaa. Dimsu. Tänis nyt blokkeja. 7. Tän tommonen 14. Sitten tarvii sitä... Noin. No joo, nyt taas menee toi. Oh well. No on meillä yks. Saadaan me sitä lisää. Tehäs tota... Tota fuelia tosta. Noin. Noin. Ai vitsi, mikä tää oli? Eikö se on Dark Blade? Vähän mä katson, että mulla oli se nanosuitti. Otetaan toivottavasti pois ja monistaa näitä. Neljätoista. Saatiin yksi tollanen. Pistääs tosta turhaa kamaa tonne. Toi. Pitäisikö tuo heittää tonne vai... Tosta voisi alkaa rakentaa toista tommosta kukkaa. Tosin tosta saa ihan hyvin se pistetään sinne. Tehdään noista Dark Matteri. Noin. Noissa me saadaan tehtyä Red Matteri. Onko siihenkin tarvitaan tuota puhelia? Oliko muuta paljon? Ei. Paljon täällä on? No tänne tulee lisää. No pystyn pistämään. Eiku näissä ei oo. Mitä? Okei, niissä ei oo. No joo. Aika jees. Heitetään yksi tommonen tonne, niin saadaan vähän tää. Noin. Sitten sitä Red Matteria, kiitos. Ups. Okei, saadaan kolme. Ups, sä lähetä pois. Herra jästäs. Otetaan toi pois. Mä haluun ton päivittää tosta. Kiitos. Mä tarvin vissiin sitä obsidiania. Kyllä. Yksi. Tungetaan se tohon takaisin. Noin. Nyt me voidaan pistää toi tohon. Mark 3. Voidaan ottaa toi pois tosta ja tämä. Sitten melkein voidaan ottaa toikin pois tosta noin. Sitten vaan. Noin, niitä on kaksi nyt. Tunketaan ne takaisin kiinni. Oho, just siihen melkein. Se meni tuohon. Noin. Mulla ei ole yhtään enempää Red Matteria. Oh, noin. Nyt noitten pitäisi toimii täydellä teholla. Noitten Mark 3 siis. Joo, ei pitäisi päivittää monta enää. Mutta ihan hitosti. Jeps. Miks tommosen toisen kukan sitten tekis? Pistäisikö tähän kiinni tästä näin ja tekis tähän viereen? Tai sitten tänhän voisi tota hakkaa silleen, että ne tulis tosta noin ylös noin rappuset. Saisi tohon toisen tehty. Saisi tohon tota piuhankin sit vedettyä tosta aika näppärästi. Sen voisi tehdä silleen. Joo. Tota. Tosta noin. Saatiin yksi Dark Matter. Yes. Mä oon aina haluun yhden tämmösen. Pystyykö hän syödä? Ei pysty. Onko se mut yö? Ei oo.
Vettä vaan sattaa. Vähän niinku Suomen kesä. Joo, mitäs sitten? Meillä tulee... Mitä me tulee? Mä pistän ton Dark Matterin tänne tulemaan. Heitetään noin timantitkin sinne, niin noin. Sieltä tulee Dark Matterin vähän se. Okei, no hyvin. Paljon meidän tota Iridium täällä on tullut? 5%. Joku 5 tuntia vetänyt siinä. Täällä on vielä poveria. Täällä on vielä poveria. Paljon meillä on täällä? 16. Okei, sitä riittää. Käyn tuota poveria ihan kivasti. Se on erittäin kiva juttu. Voitaisiin tehdä tuolle meidän nanosuitille tommonen armor stand. Siihen tarvittiin rautaa pari släbiä. Mulla on nyt släbejä, jos se oli. Taisi olla ylhäällä. Oh fuck. Pitkästä aika tommonen blood moon. Ai niin, onko mulla tota? No en tiedä. Täällä on släbejä. Hypätään tonne. Missä mun keppi on tuo? Heilutetaan keppiä vähän. Täällä ei pitäisi olla punaisia paikkoja, mihin pystyy spoonaan viholliset. But you never know. Juu, tota... Niin se armor stand. Siihen tarvittiin noin. Ja noin. Voitais pistää se tohon... Tuohon noin. Noin! Erittäin mahtavaa. Ei tossa pysty tolleen mennä. Käydäs katto toi ylhä. Mikä meininki. Onks mun jouskari muuten? Onhan muuten. Onpas huono jouskari. Oh, tossa joku jäbä. Mikä tää on näin huono? Vaikka Power 3 eikö ne kuole? Selvä juttu. Tää on vähän pimeetä. Se ei meitä haittaa, kun meillä on tämmönen hieno Night Vision. Night Vision. No, tarotuptaikso. Onks meidän mitään muut siistiä? Meillä on näihin armorit, Dark Helmit. Ei tässä ole vähän tollasia almuja tonne, jos vaikka tykkää sit. No en tykkää, mennä pois. Miten mä pääsen pois? Tälleen. Joo, okei. Okay. Onks tää pahiksi? Tuo meidän turretti muuten on ampunut panoksessa pois. Tämmösen muuten vois pistää pihalle. Onks aika kova? Tykittäis vaan menemään sen. Täällä on aika hyvin tuota wheatia. Hommat skulaa täällä ihan näppärästi. Mitäs sitten seuraavissa kerroksissa? Ei mitään ihmeellistä. Onkos täällä? Täällä on vielä jätkät ihan messissä. Tää on kalatauppias. Eikö se oli tossa seuraavassa? Myysköhän tää mulle on lisännyt Emeraldeja. Niin. No se tosiaan on joku cooldown vissiin. Noissa ötimättiäisessä. Mun hitto, mikä täällä on? On lammas. Lammas on se. Noin. 14.36. Juu! Eikä se mitään. Voit se tätä tähän näin. Jatketaan ensi kerralla lisää. Katsotaan, saadaanko tota Red Matteri tehtyä. Tai tota Dark Matteri ehkä. Ja silleen. Vai pitäisikö tota... Ei, pitäisikö tehdä nää valmiiksi kaikki? Mulla olisi vielä 2 noita rileitäkin, mitkä pitäisi päivittää.
Ehkä tarvitaan 2 Red Matteria. Tosin mähän voin ottaa tosta. No en kyllä voi kyllä sitä hidastaa meininkiä. No en mä tiedä, katsotaan. Voin mä tosiaan ton ottaa tosta, pistää tonne noin. Ton Dark Matterin sitten boostalla, niin tähän silleen, tähän nopeavia semmonen. Semmonen juttu tähän näin, mulla on kirves tossa noin. Otan tosta kollektoria relay. Eli mä tarvin 2 rileitä. Tuohon ylös ja alas. Missä se relay on tossa noin? Aha, tässä on 600 tonnia. Ne muuten maksaa jonkun verran. Jees, juttu. Mitäs mä heittäisin sinne, kun mun timanttikin on aina vähän pistään tohon tolleen. 2 timanttia, ihan jees. Ihan jees. Heitä vähän tollasta. Okei, okay, team zoom. Lisää team zoom. No nyt mulla on niitä tarpeeksi. Otetaan toi pois ja sit tarvitaan näitä. Miks tää ei mene pois? No meni ihan se. Okei, okay, elikkä. Tämä takas. Ylhäältä pois. Niin me voidaan heittää noin tohon tota koneeseen sitten noitten tilalle. Mark 2 tosta noin. Apua, miksi jumitti? Hitto. Oh shit. Nyt ne pitäis olla kaikki Mark 3 noin kollektorit. Jep. Kyllä. Sitten ei tarvitse kuin noita. Me voidaan heittää noita... Nämä. Tonne. Meillä on nyt 2 täällä näin. Tuohon. Toi. Tosta toi pois. Loustonet sinne, niin ei sit kyllä hirveesti tule, en sit ei saa, että... Noin! Ei tarvi enää kuin noi... kollektorit tosiaan. Tosiaan päivittää, niin... Sitten on... täysille päivitetty. Niin voidaan sitten alkaa... tekemään seuraavaa tollasta. Tai jotain muut mukavaa. Niitä armorit. Dark Matteria, Red Matteria ja tämmöstä. Mutta muuta, nähdään ensi kerralla. Katsotaan, mitä saadaan aikaa siellä niin ja tolleen. Alright, nähdään siellä päin. Näin. Moro.